kyllä tapan itteni. Hittun työt ja vittuun työtteri. Ei tarvitsis lukea kirjoja, pitää uutisia. Ei tarvi katsella kusipäitä. Ei tarvi aina ryypätä. Ja mikä tärkeintä, ei tarvi olla selvinpäin. Ei tarvi syödä tai jättää syömättä. Nyt mä kyllä vittu tapan itteni. Nyt se tulee, ei oo pakko lähteä mihinkään. Eikä tarvi jäädä paikoilleen. Ei tarvi puhua, eikä tarvitse jättää.